Haleta päivää sinne paluumatkalle. Meinaako olla heikko happi ja päätä pakottaa näin niin jopean jälkeen? Itsehän tulin tänne Lapinlahti-Palmakseen lentämällä. Alkoi bussissa olemaan sen verran kova tunnelma, että laulettiin lammaslaulu jo 5. kertaa. Tuntuuko siltä, että et jaksaa ottaa samanlaisia bileitä vuotta? Lapin Gothamissa järjestetään 8.10. bileet meikän kunniaksi. Tuu sinne!